Mä oon Vehviläisen Kimmo. Ihan kivassa lähiöidyllissä omakotitaloa pystyssä pitävä asuntovelallinen. Idylli rikkoontui yhtenä päivänä, kun satoi aika rankasti vettä ja mä menin jotain talon taakse toimittamaan ja huomasin, että tuolta isoimmalta katolta alas tulevan sadevesirännin alla oleva kaivo tulvi. Ja siellä oli muodostunut jo semmoinen lampi ympärille ja tietenkin just sitä talon nurkkaa vasten. Heti kun sade taukosi, niin mähän kaivoin käsin sieltä sitten mutaa ja kiviä ja lehtiä ja tammenterhoja ja vaikka mitä. Niin pitkälle kuin käsi ylettyi, mutta ei mitään, tukossa se oli. Mä ajattelin, että nyt tää ei toimi, että nyt tarvitaan ammattilaisia paikalle. No, mä otin yhteyttä Uudenmaan imupalveluun. Sieltä tuli kaveri paikalle, kuvasi sen putken kameralla ja tutki. Ja kysyi multa, että haluatko Kimmo hyvät vai huonot uutiset? Ja mä ajattelin, no anna huonot uutiset ensin. No tää on varmaan 3 metrin matkalta aivan tukossa. Että toi lähellä kasvanut tammi on vuosien varrella kasvattanut juuret ainakin 10 kohtaa ton putken läpi ja siksi se on ihan täynnä maata. Mä ajattelin, no mitkä on hyvät uutiset? No, me saadaan tää kuntoon. Mä ajattelin, no miksi sä pelottelit mua tolleen? No mä halusin, että sä suhtaudut tähän vakavasti ja sitten huojennut. Ja come on. Olihan se kyllä hieno katsoa, kun ammattilaiset hoitaa. Tuohon tuli kaiken näköistä imupalvelu erikoisautoa pihaan. Ja se oli 1, 2 ja höhkut. Tää oli koko matkalta avattu, vanha putki pois, uusi putki tilalle. Ja nyt taas toimii ja vetää kuin anoppi jouluna glögiä. On se nyt hyvä, että mä en lähtenyt itse edes yrittää. Kun jopa mä tiedän, että vesi ja talon rakenteet sopii ihan hirveän huonosti yhteen. Ja mä oon miettinyt, että maksanko tonnin nyt vai 5 vuoden päästä 50 tonnia. No nyt tuli homma hoidettua. Voin nauttia päivästä ja hörppiä kahvia. Kimmo on viisas mies. Ole kuin Kimmo.